Sitten jos saan vielä pyytää vähän, että pääsit tänne. Ai hän tulee minun oikein. Joo, kyllä. Ihan vittu tuttu. Menkää vaikka päällekkäin mieluummin. Se olisi kyllä hyvä, se olisi kyllä hyvä, se olisi kyllä hyvä. Eks vaan? He is mad. He is mad. Tässä on kyllä tuota vettä, mutta oletteko se tuota Snapleakin juoda tai Rubikonna? Tässä mä en juo sokeria. Okay. Ei mitään. Vettä. Mut jos tuossa on vettä, niin... Se on vettä, joo. Tuossa on tän takana. Se on itseasiassa kossua. Sille aika varovasti. No, mutta sehän sitä menee kyllä. Niin. Eikä kamerat ole käynnissä. Onne. Se ei, kun ne zoomee. Kuvaa taas mua, kun mä haluan nähdä, mitä mä näen tässä ikään zoomattuna. Joo. On se komea. Yes. Hävin tuskin joo. Istitkö mä näin? Joo. Yeah. Vai näin? Wow. Mulla on 2 minuuttia. Mutta tuota... Onks meillä eri kello? Toi alkaa tyyliin kolme. Ja voit laittaa lennokahden tilalle. Ja tuota, jos otatte jotain kuvia, niin oikea käytetään samaa. Ahaa. Helkkari hyvä. Se lähtee. Sitten... Lähetyksen aikana, joka alkaa noin 5 minuuttia. Sitä on kovalla. Saanko sitten jotenkin hirmaa? Saa. Ja muutenkin niin... Eli sitä on kovemmaa. Puhu vielä Jänni pikkasen. Puhutko ihan vähän? Saatte katsoa. Mä toin sitten tonne, tai käännän tämän monitorin, niin näette kanssa saman ihmisen. Yes. Ei joo, ei joo. Hyvä. Hyvä. Yes, yes. Hyvä. Saatko sä laittaa terveisiä milloin? Ei tässä ole. Meidän ohjelmassa ei. Tää ei ole pikkukakkonen. Voiko joku ohjaaja tulla, kun enää amatöörit ei ole? Niin siis te kaksi. Tarvitsi sitten oman ohjaajan. Me yritettiin auttaa, mutta ei halua kuunnella. Niin Jenni, joo, nää lentää ihan just tulos, joo. Ihan samaa mieltä. Ei se oikeastaan... Mit? Onks toi kuvaava vielä? Katsotaan kameraa. Hyvä show. Tota pelkä. Tää on paljon meillä on aika. Meillä on aika varmaan 3 minuuttia. 3,5 minuuttia. 3,5 minuuttia. En mäkään. Moi Marjel. Okei. Okay. Vaan pakka kasassa. Ja... Ai! Te itse saatte aloittaa pelaamaan. Olkaa hyvät. Hei. Siitä. Vuoro teille pelaatte tuosta meidän peliin. Onko teille briefattu? Siis oletko mennyt lähetyksessä? Ei ole, mutta pelatkaa vaan. Oikeesti? Joo. Joo, joo. Miksi? Te voitte aloittaa pelaa. Joo. Siis kuvataanko? Ei vielä, siis ala vaan pelaa jo. Se pelaatte sillä aikaa, kun me aloitetaan tuo alku. Tossa, niin te voitte nyt jo aloittaa, kun teitä on 2. Niin okei, ota sä aika, koska mä aion voittaa tämän, niin mä opiskelen. Se kumpi saa paremmat pisteet, pääsee taululle. Oi, ippa korkeaa. Ai se on tuolle aika retardi. Okei, ota uusiksi. 3 minuuttia. Tää on kato sun matka, kun sä lähet tuota himas tonne metroasemalle. Näyttää tälle. Sä jatkaa oikeesti. No. Me ei kuljeta enää metroa. Kontula tausta. Mikä on ennätys? Mulla on 267. Wow. Mä yritin rämppää. Ota! Ei tässä ole vielä. Ota uusi. Ota silleen, että päästään listoille. Paljon, mikä ennätys? Mulla on 286. Mutta täällä on tässä ohjelmassa niin on... Niin sä olit sinkku. Joo. Se ei, niin mun ennätyksen jälkeen niin en oo enää. Ui, ajatellaan päälle voi mennä. Niin sä voit hyppää tuossa. Aa, niin just. Niin. Kato. Sä voit hyppää sen päältä siihen. Voi, mutta ei tarvi kyllä. Mut sä voit tehdä niin jossain. Joo, ei tälleen tarvi. Seinässä kiinni ollenkaan tää osa. Saa vesilasit meille. Vissi. Tosi hyvä. Jep. 2 minuuttia. No joo, on pois. Oli veren nyt tää ovi. Paljon sä sait? 2 minuuttia. Voitko makata? Sit mennään. Menee patajummin vaan tähän. Taas vedetään hyvä. Joo joo. Sama vitsi. Kyllä oikein. Ei kun siis ei mikään ihme oikein. Tosi. Tuo on väkisinkin. No. Oh! Tää on raskas. Se on sen takia, koska mä tiedät, että se on peli tuossa. Ui vitsi, tää hyppää korkealle. Oi. Oi, katso. Menee, pystyy, puskee. Box. Onks nää äänet missä? Ei mitään hajuu, Jenni. Otaks mä toi? Mikä toi on? Se kukaan sanoo näitä sääntöjä. Tuotetaan vaan kameraa hymyyn. Ei tarvitse keskittyä. Kukaan ei sanoo näitä sääntöjä. Ottiks se jo sen kuva?
Kuka ottaa kuvan tästä? Älkää ottako sitä edellistä. Nyt mennään. Minuutti suoraan. Mikä tää on? Otaks mä tää? Ja sit, hei, muistakaa myös teidän paras pistemäärä sitten. Okei. Okay. Mut sitä ei vielä kysytä. Mulla on ihan surkeet piste. Yes. Sitä ei vielä kysytä sitten teidän pistemäärä, mutta myöhemmin sitten. Kuka voi tietää, mitä täällä on? Sitä pitää tulla jotain infobokseja. This, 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 this. Ette tarvi mitään neuvoa. 30 sekkaa. Ai toi ei tuu pärjää tommo. Tos pitää niinku hypätä sen kautta, eiks niin? Anna mulle. Älä se koske, se ei siin välttämättä tarvi. Mä koitan tommo kolmas. 30 sekkaa sit mennä. Tää alle itseasiassa nyt jo. Kato. Sikäpä. Oi, oho, mid air. Tässä on kosketus. Tässä on kosketus. Ja tunnari lähtee nyt.